19. 21, 22, jompikumpi näistä. Kokeilla telat tuosta Yonderestä. Ainakin taisi on tästä illoa. Ei jos tuolla entisellä mutteripyssyllä akkukäyttöisellä varmasti lähtenyt millään tavalla. Tuossa, minkähän näistä aakasis? Allalta vai ylhäältä? Ehkä mieluummin ylhäältä. Olisiko se 22? Oho! Täytyis pitää olla pitkä hylsy. Oipa tiukan olon. Tuolla olisi uudempi jää. Pitäisiköhän aikaista tuolta, missä uusi liitos. Pitää siirtää kone. Jaha, ai niin. Pienvirrat on tiellä. Mennäänhän pirtto. Nui. Oikein. Missäs kohdissa se nyt on se liitos? Tuolla takana. Vähän jos pakittas, niin se silloin olisi. Nyt tuosta pakkia. Olisikohan siinä? Noin, pannaan pakki parkille, niin on turvallista. Siinäpä olisi liitoksen kohta. Hän kyllä vähän liikaakin. No niin, se naakius tuohon. Helposti. Nonni. Ai saatana, ja pää piti lyö. Tietysti. Nyt se pitääpi olla vasara. Joo. Kyllä pultit lähti. Tuo lähtee tuonne päin. Se on noin. Entäs tuo toinen? Perkele, kun se pitäis tuonne älyy. Sepä onkin huono. Olisiko pitänä sitten niitä se ylläältä? En tiedä. Olisiko nyt? Nyt se olisi paremmalla hollilla. Kiva, kun tänne on portaat rikki. Sen takia se tuli tänne, pitää korjata. Nytpä se lähti. Ei mitään. Missäs kohit toinen? Semmonen sopiva liiti. Onko teillä uusia pulttia? Oikeastaan ihan avaimella. On niin uuden näköinen pultti, että tämä kyllä lähtee. Kivasti. Keskellä. Aha, niin toisella puolella vähän rumisoi. Niin se tekee. Siellä on jo mukavampi nostaa. Nonni! Vielä elikäs ihan kiinni. Nonni! Nyt lähtee! Oho. Tiedäpä siinä sitten. Olihan se. Nyt pitäisi saada rullalle tuo. Siinä sitä on, kun ei ole nosturia käyttää kunnolla. Niin
Mitenkä sitä... Siitä voi joten... Aikamoista kikkailua on, kun ei osaa. En ole eläessäni puita ajanut muuta kuin omalla koneella jollain paskalla. En tämmöisellä kunnollisella. No sekö pitäisi nousta nyt tuosta? No eihän se yletä tuo kooda nostamaan. Pitäisikö se nostaa näin päin? Oho, wow! Missähän ne pysyis sitten? Vitsi. Ei oo helppoa perkele näinkään päin. Minä ajattelin kokkeilla eri päin. Ei niin nätissä kasassa oo ihan kyllä. No niin. Ai niin, nuo ketjut pitää vielä ronkalata tuosta laatikosta pois. No voi hyvä ihme kuitenkin. Siinä sitä vielä särjettää joka paikka. Aariko paistaa silmään. Tykkää hyvää. Jospa minä kuohan. Kysy, tarviiko vielä tuota laatikkoa, isäntä? Joo. Mennään toinen toiselle puolelle, jes. Sen perin minäkin tajun vaan, että yks mua tulloo aina. Per pyörä. Siinäpä on. Joo. Joo. Ui! Piikit muahanpää ja tämä pikkuketju ulkoreunaan kai ilmeisesti luultavasti naama. On ne aika uudet ketjut, niin aika kankeet on. Siihen sitä pitäis joten niissä ajoa sitten. Ei tämä kyllä... Miksi? Pitää harrastuksena ottaa tämä. Ei oo minun heiniä tämmönen homma, kun pajamies on mikään saatana deeremies. Mut ajokonemies. Siihen kun ajaa tuolta tänne päin ja sit tuo kiinni jolla tuon liinalla kai. Käytähän toisinpäin. No, kamera mutti. Milloinkohan sitä olisi tarpeeksi pitkälti? Eihän tuonne niä edes.
Kesärenkaat, kesärenkaat. Nyt voisi olla hyvä. Uppi! Oho, sieltä se ei ole kyllä kovin hyvin. Katsotaan vähän tänne. Siinä ruppes näyttämään ihan järkevältä. Kyllä. Sittenhän se on, että pitääkö niitä lyhennellä ja sillä lailla, että en tiedä. Kuulemma ne on tälle rengaskoolle tilattu. Siellä on legendaarinen traktori. Ainut vika, ettei ole omaa. Meillä oli tuommoinen. Se oli paras traktori, mitä meillä on ollut ikinä. Hirveen. Mukavasti voimaa. Hyvät sävelet. Setää tullut naapurista käymään, niin pannaanpas nyt kamera pois sitten. Hirveä savotta ähryy oli, kun se, että miten ne mihinkin tullo. Ja loppujen lopuksi jokaisesta ketjun piästä piti ottaa tämä yksi pari pois. Positiivistahan siinä on se, että se varmasti yletti. Mut nyt kun tämän tietää ja toinen puolen rengas on ihan yhtä kulunut. Ei ole huono, mut kulunut. Ja minä otan tuolla muassa hakkoon irti jo nuo ylimääräiset, niin pääsen vähemmällä. Mut ihan hyvin sain siihen kyllä nyt. Ihan. On ne kyllä. Ne on näpit hellänä, kun niitä kiskoja vettä. Tuokin on niin hias, kun ei voi pitäisi akkukoneella tuommoista ajaa. Tai olla joku toisen mallinen kaveriksi. On raskaita hommia tämmöistä. Jos yksinään joutuisi laittamaan 8 ketjua, niin ihan täys päivä olisi tehdä homma. Siinäpä tämä homma. Joo. Tässä oli tämmönen varsinainen syy tässä portassa, miksi se tänne tuli. Pultti poikki tuossa. Tuo vientynyt tuo. Siis se on tässä tämä. Tuotakin on pillillä lämmitetty, tuo on hajannut ennenkin. Mutta tuolla on vientynyt haarukka. Korvakko on irti tieltä. Kun tämä kamera on tälleen huonosti kädessä. Tämä korvakko on tieltä takkoon revennyt. Ja. Tuo korvakko on piloilla. Tuossa sokasta on tuo, tai tapista on tuo sokauraa kulunut niin huonoksi, että ei pysy. Niin. Tässä nyt on sen verran hommaa En näin lauantaina kyllä tiedä tätä ennen. Kello on jo sen verran, että syöntihommat kutsuu. Arkiaskareet sopijia. Nyt pitää muonantana jatkoa tuosta. Ottaa letkut irti ja anturin johot. Tästä mä käätte pöydällä tuossa hitsuttavana. Tämä on muuten jännä. Se puomi, Timbriakin puomi, mitä laitan, niin sehän on samalla nentipone kuin tämäkin. Tämäkin on korjattu tuolta.
huomasin tuossa. Siinä ei ole paksua pyöräkankkeja hitsattu ympärille. Ja sitä on muualtakin hitsattu. Tota. Se sylinterin tapi etupuolellekin on saama. Ja tuolla ylempänä puomin pielläkin oli hitsasta. Onkohan tuossakin niinku mutteri karannut ja tappi luisunut pois? Joo, joka koneessa on toi. Minä olen monesta jo hitsannut itsekin. Ja miksi se on aina vasen kylki? On kyllä kummaa.